Hei, tervetuloa seuraamaan, miten asetetaan Office 365-portaalista automaattinen vastausviesti. Ensiksi avataan selain ja kirjaudutaan osoitteeseen portal.microsoftonline.com käyttäen omia sähköpostitunnusta ja salasanaa. Kirjautumisen jälkeen oikeasta yläkulmasta otetaan hammasrattaan kuva ja asetukset. Täältä oikeasta valikosta otetaan Aseta automaattinen vastausviesti. Otetaan Lähetä automaattinen vastaus ja valitaan aikaväli, jolle se halutaan asettaa. Esimerkiksi 1.6. - 1.7. Ensimmäiseen kohtaan kirjoitetaan, mitä halutaan lähettää organisaation sisäpuolella oleville ihmisille viestiksi. Seuraavaan kohtaan kirjoitetaan, mitä halutaan lähettää organisaation ulkopuolella oleville ihmisille automaattiseksi vastausviestiksi. Kun kaikki on valmista, painetaan tallenna painiketta ja asetukset on näin tallennettu.